Mä aion haastaa nyt itteni syömällä 15 000 kaloria 24 tunnin sisällä. Ja aloitan tänään, nyt on perjantai-ilta, 9.11. ja kello on semmonen about 20.10. Ja sit mä syön huomiseen lauantai-iltaan asti, niin että 24 tuntia tulee täyteen. Ja tavoitteena on siis 15 000 kaloria, ja se miksi mä tän teen, niin mulla on muutenkin offilla tosi isot kalorit ja tykkään paljon syömisestä, niin katsotaan nyt kuinka paljon sitä oikeesti uppoaa sitä ruokaa. Ja paskaa tulee sitten syötyä, että korvista tulee varmasti ulos rasvat. Valinnan vaikeus. Tai se joku uutuus tää. Koska on tää nyt kuitenkin parempi, tai se on täysin tämmönen suklaa. Kokeillaan sitä. Toikin on kyllä ihan sekaan hyvä. Mistä on? Mutta vähän kysymysmerkkiä vielä osa. Kyllä saa päättää. Jatketaan. Mansikkaa välissä. Kyllä mä luulen, että se on tää kunnon suklaarulla. 399 kaloria 100 grammassa, jos muistan oikein. Kyllä, 22 pintaa rasvoja. Jaa, hyvä. Huomu voi Rainbow halvempi. Vähän enemmän. Otetaan huomu voi. Penkkuvalikoima ihan huono, kun on isossa prismassa. Mutta onneksi täällä on tätä, joka oikeasti maailma on paras paljon parempi kuin mikä Ben & Jerry's. Suolainen toffee krokantti. En ole ikinä maistanut. Voisi olla aika hyvä. Nyt me ollaan ready. Mitä? Terveellistä. Onko aika vähän? Näillä vasta alkaa. Hakemaan mennään yhdeltä Prismalta, kun R:ltä löytyy tota. Niitä ei löydy kuin R:ltä. Kolmas R. Sieltä löytyy. Tästä lähtee ekat setit. Siinä on vähän patonkia voita ja Karjalan piirakoita. Ihan sairas nälkä. Nyt on ekat setit vedetty, eli 5 Karjalan piirakkaa. No nyt on vielä vajaa 40 grammaa voita. Ja sitten melkein tommonen iso jätti patonki. Sai vähän suolasta alle ja nyt sitten seuraavaksi penkkuu. Joo, tää fish food oli siis ihan törkeä hyvä. Tässä oli semmosia suklaapalasia ja ne oli ihan helvetin hyviä. Suosittelen todellakin. Tekis mieli vetää toinen ihan saman tien perään. Seuraavaksi ajattelin nauttia ainakin tommosen palasen tuota taikayökääretorttua.
Mä oon ehkä semmonen 4000 kaloria syönyt ja kello on 23.13, eli mä oon syönyt noin 1,5 tuntia aika hyvin alkuun. Mutta nyt kun aloin syömään noita marabou-keksejä, niin ne alkaa pikkuhiljaa tökkiä. Että nyt meni helpoin osuus jo ohi tältä illalta, mutta kyllä mä vielä meinaan vähän syödä tänään. No niin, eiköhän jatketa sitten. Lauantai aamu. Karjalan piirakkaa, voita, patonkia. Näistä eteenpäin ehkä vähän sitten makioa päälle. Se olisi Arnoldsi aika ja nyt pitäisi päättää, otanko 2 vai 3. Vaihtoehtoja olisi mulla tää maitosuklaakreema, bomana ja taikaa, kinuski. Mä kävin nyt ostamaan näitä ruoansulatusentsyymejä, mitä mun piti jo eilen ostaa. Näillä voi olla vähän apua siihen, että se ruoka siellä vähän paremmin sulaa. Sitten ekaa kertaa elämässäni Burger Kingistä burgeria, sijaisi Double Whopperia ja Bacon Kingia. Yhdet isot ranet ja yhdet normiranet. Ja sitten on Arnoldsin donitseja, niin 3 erilaista kreememakua. Morjens. Tuoksu kun hyvää. No niin, tuossa on nyt tommonen 150 grammaa mitattuna penkko kama karamel sutraa koree ja kello on semmonen 6:30. Ja tästä nyt vähän alkajaisiksi ja rupeen sitten menee tonne ottaan pienen kävelyn tähän kaiken makoilun lomaan ja menen hakee kotipizzasta pizzan. Se jää todennäköisesti vähän lisää tätä jätskiä, niin sitten varmaan alkaa olla lähellä totuutta. Se 15 tonnia. Tällä hetkellä mulla on ehkä semmoisessa 11 000 ja rapiat. 11,5 tonnia. Eli vähän on vielä matkaa. Ja varttii vaille 10 asti aikaa. Ja voin sanoa, että mä asun koko ajan pinkeenä. Otin tuossa pienet päikkärit. On vaan makoilu, ei todellakaan pysty tekemään mitään, ja ei helppoa ole. Ei todellakaan ole helppoa. Mutta tässä taistellaan, loppusuora käsillä. Tuli sitten pizzahakureissu kotipizzasta. Quattro Stagioni, L koko. Sillä sitten aika lailla loppukalorit täyteen. Vähän vielä jotain makeata siihen päälle. Ja sitten se olisi siinä. Kello on varmaan joku 8 paikkeilla nyt illalla. No niin, nyt on pizzat haettu L-kokoneen Quattro Stagioni. Ja ihme kyllä, niin tuoksu on itse asiassa ihan hyvä vielä, että ei ihan kauheasti äklötä. Teollekin varmaan kelpaisi toi. No niin, nyt haaste on ohi. Kello on nyt
noin 10, lopetin tuossa varttia vaille 10 syömisen. Ja sitten niin, mitä siinä kävi, niin noin 1000 kaloria jäi vajaaksi. Eli mulla on tässä Excel-taulukko ja tuossa summasin noin niin 14 017 ja rapiat tuli kaloreita. Ja semmonen tonni olisi pitänyt saada johonkin mahdotettua vielä, mutta kaikkeni kyllä annoin, että koko ajan oli huono olo oikeastaan, niin eipä sitä olisi kyllä pystynyt enää mihinkään saamaan. Ja tota, miten mä sitten söin, niin patonkia, riisipiirakoita, niillä pitkälti aloitin siinä voin kanssa. Sitten mulla oli penkkua siellä, fish foodia, taikayö, kääretorttua. Sitten niitä taisin vetää illalla. Ja sitten söin tuossa yöllä vielä vähän lisää patonkia voita ja suklaatakin taisi mennä. Ja sitten marapun keksejä, suklaakeksejä. Aamulla patonkia, riisipiirakoita, söin sitten myös hilloakin ja voita. Ja sitten pingviini chocoloco jätskipurkki. Sitten me lähdettiin tonne ostaa vähän bacon, Burger Kingistä burgereita. Ostin Bacon Kingin Double Whopperi, isot ranet, normiranet. Ja sitten Arnoldsista 3 munkkia. Ja vai miten on donitseja. Ja sitten kotona söin ne burgerit, ranet. Söinkö sitten yhden donitsin. Loput suklaat, mitä multa oli jäänyt vielä. Sitten siinä iltapäivän aikana mä söin sen toisen donitsin. Yksi jäi vielä jemmaan. Ja sitten patonkia ja voita. Filippiinos keksi purkki meni. Vähän lisää taikakääretorttua. Sitten taas taisi olla taukoa. Ja sitten meni vielä penkkua, karamel, sutrakoree. Ja sitten me lähdettiin hakemaan mulle pizza. Ja sillä sitten selviytynyt ton loppuosion. Alkuun se oli kyllä, silloin illalla oli kova nälkä, mä olin vähän pihdannut syömistä ja reenannut kovaa, niin siinä kohtaa upposi se 4,5 tonnia silleen kertaheitolla. Mut sen jälkeen tuli aikas tuhti jähky olo koko yöksi. Ja sitten vielä siinä kohtaa, kun haettiin noin burgerit ja noin, niin se oli vielä jees. Mut sen jälkeen sitten alkoi vaikeudet. Ja sitten on vaan vielä pakottaa ja mikään ei ole maistunut kyllä enää hyvälle, että onnea vaan niille, jotka yrittää 15 000. Ei ole helppoa, ei todellakaan ole helppoa. 10 000 kyllä menee, mutta toi 15 000, niin se on paha.